kiipeen heti puhumaan. Siellä on varsin. Ei sun tarvitse tiputtaa sitä kuolemaa. Aseesta kuuluu. Pam pam. Viimeiset sanat. Ai ai. Varis tippuu ja kuolee. Koira siitä kohta jo nuolee. Älä koskaan käänny. Ettet vaan näänny. Ja taskus on mässy. Älä koskaan käänny. Ettet vaan näänny. Ja taskus on mässy. Lääkäri tulee. Löytää luodin. Itse asiassa varis jo kuoli. Haluutsä mennä vankilaan? En kuo matka Tallinnaan. Tule nyt heti alas siellä. Muuten et oo kunnon mies. Hei, mulla on känny. Älä lesoa, muuten tulee perseeseen kunnon keso. Älä koskaan käänny. Ettet vaan näänny. Ja taskus on mässy. Ja. Älä koskaan käänny. Vaan näänny. Ja taskus on mässy. Jätkä soittaa äidillensä. Poliisi sanoo, eiköhän mennä. Äiti maksaa kaikki maksut. Äidillähän on tyhjä tasku. Pääset ulos, pikku jätkä. Mut sun känny on ihan mätkä. Sä ostaa mulle sen uuden kännyn. Niin saat multa pussillisen mässyn. Älä koskaan käänny. Ettet vaan näänny. Ja tossus on mässy. Älä koskaan käänny. Ettet vaan näänny. Ja tossus on mässy. Jo. Älä koskaan käänny. Ettet vaan näänny. Mun taskus on mässy. Jo. Älä koskaan käänny. Ettet vaan näänny. Kun taskus on mässy. Jo. Ulkona venaa hymy suu. Jätkä, miksi et sä jo tuu? Jo. Go, baby.